tutustutaan hiukan Exceliin. Katsotaan ensin aivan yksinkertaisia laskutoimituksia. Pluslasku on merkki aloittaa kaikki laskutoimitukset. On 2 plus 3. Kirjoitetaan ja painetaan Enter ja tulee vastaus. Vastaus on 5. Erotus eli 2 miinus 3. Ei pidä kirjoittaa pelkästään 2 miinus 3. Se on nimittäin päivämäärän pikakirjoitusta. Vaan on merkillä, niin kuin jo sanoin, kaikki laskutoimitukset alkavat. On merkki, eli yhtä suuruusmerkki, 2 miinus 3. Miinusmerkki on siis tavuviiva. Se on shiftin, oikeanpuoleisen shiftin vasemmalla puolella tai sitten numeronäppäimistön yläkulmassa. Tulo on kertolasku. Kertomerkki on tähtimerkki. Ja tähtimerkki on tässä Enterin vasemmalla puolella. On merkki 2 kertaa 3. Shiftiä ja heittomerkkiä kun painaa, niin tulee tähti eli kertomerkki. Heittomerkki on siis yksi viivainen täppä, mutta lainausmerkki on 2 viivainen täppä. Lainausmerkin saa kakkosella. Shift plus numero 2. Osamäärä on sitten sama kuin jakolasku. 2 jaettuna 3:lla. 2 ja 3 osamäärä lasketaan näin on merkki 2 jaettuna 3:lla. Se on siis kauttaviiva. 7, shift ja 7 on kauttaviiva. Potenssi on hattumerkillä. Potenssimerkki tulee hattumerkillä. Se on tuo kulma, ikään kuin kulmasulku ylös. Ja se on niin sanottu kuollut näppäin. Eli ensin kun painaa on merkki 2 ja potenssiin, eli shift ja hattunäppäin. Hattunäppäin on vasemmalla, Enterin vasemmalla puolella. Ei tule vielä mitään, mutta sitten kun painaa välilyönti, eli spacebar englanniksi, välilyönnin jälkeen tulee hattumerkki näkyviin. Sitten voi painaa 3 ja Enterin. No, siinä oli yksinkertaisia laskutoimituksia. 4 juuri 2 voi laskea potenssilaskutoimituksena, koska 4 juuri on sama kuin potenssiin puoli. 2 potenssiin 0,5. Yhtäsuuruusmerkki 2 potenssiin 0,5. Mutta 4 juuri on myös funktio Excelissä. Se on erityinen toiminta. Eli funktiot ovat monimutkaisia tai yksinkertaisia laskutoimitusten sarjoja. Ja se alkaa samalla tavalla on merkillä. 4 juuri on funktion nimi. Kirjoitetaan siis on merkki ja 4 juuri. Ja nyt kun on kirjoitettu 4 juuri, niin tai muutama kirjain siitä alusta, niin riittää muutama kirjain sanasta, niin riittää kaksoisnapsauttaa tuota. Ja 4 juuri 2. Nyt on argumentti 2.
Funktiot tarvitsevat yleensä argumentteja, eli tietoa sulkujen sisään. Neliöjuuri ja sulkujen sisällä juurrettava. Kuutiojuuri, sille ei ole omaa funktiota. Niin kuin huomataan, tässä on kaikenlaisia funktioita kyllä, mutta ei ole kuutiojuurta. Joten me voimme käyttää tavallista laskutoimitusta. On 27 potenssiin. Ja nyt kun on murtoluku, kuutiojuuri tarkoittaa potenssiin kolmasosa, niin täytyy laittaa murtoluku suluissa. 1 jaettuna 3:lla. Käänteistoimitus siis 3 potenssiin 3 on 27. Ja pi on sitten funktio myös. Monet vakiot ovat funktioita. Tämä pi on sellainen funktio, joka ei tarvitse argumenttia. Kaksoisnapsautetaan tuota funktiota ja painetaan Enter. Ei tarvitse edes täydentää loppusulkua. Siinä on piin likiarvo. Neperin luku on luonnollisen logaritmijärjestelmän kantaluku. Ja se on eksponenttifunktio. Se on englanniksi exp, exp, mutta suomeksi sen funktion nimi on enää pidempi, eksponentti. Ja tarvitaan vielä 1, jotta saadaan tavallinen e. Jos siinä olisi 2, niin se antaisi e potenssiin 2 luvun. Nyt jos me haluamme vain 2 numeron tarkkuudella nämä luvut. Shift pohjassa voidaan mennä ylöspäin nuolinappuloilla ja maalata eli valita solut. Ja sitten täällä numeroryhmässä aloitusvälilehdellä on lukumuotoilun pikavalikko. Tässä on luku. Ja luku oletusmuotoilu sisältää 2 desimaalia, joten tässä nämä ylimääräiset nollat ovat mukana. Ja muista sitten vaan korkeintaan 2 desimaalia, täsmälleen 2 desimaalia esitetään. Mutta yleinen muotoilu shift-pohjassa ja nuol ja hiiren vasen nappula, sillä voi myös valita kätevästi. Niin yleinen on se, että näytetään riittävän monta desimaalia, niin paljon kuin mahtuu, jos tarpeen. No, siinä oli yksinkertaisimmat laskutoimitukset, ja alkuperäistiedostosta voi katsoa tästä, mitä siellä lukee tarkemmin. Voitte tehdä sen avulla nämä harjoitukset. Tämä on siis Excel Starter-versio tällä kertaa. Yleensä näissä opetusvideoissa käytetään Excelin ja muuten Officen täysversiota, mutta tällä kertaa tämä on Starter-versio, jossa on rajoituksia. Täällä on paljon vähemmän välilehtiä kuin täysversiossa. Ja mainoksia näytetään.